Pitää ottaa aina luontoäänellä. Luontoääni. Ah, kylmää Pepsi Maxia. Oi, ihan kylmää. Ihmiset, tervetuloa streamiin. Let's go! Täällä on nämä kaksi hömppää pelaamassa Unravel 2 tänään loppuun. Tällä kertaa ajoissa, ainakin toivottavasti. Tällä kertaa ajoissa, toivottavasti. Ja ajoissa saadaan tämä peli myöskin päätökseen. Tässä nämä kaksi chapteria tässä pelissä näin jäljellä, ja sen jälkeen tämä on niinku tarinallisesti dönet, mutta tietenkin tässä on sitten näitä extra challengeja, mitä pystyy sitten tekemään. Mikäli haluaa, Hodesha, Koper, tervetuloa streamiin, Krahnok ja Gonmas, tervetuloa streamiin. Nauttikaa vielä kun voitte ja sitten kärsikää kun palataan näihin normaali headsettiin. Nauttikaa nyt tästä Hodesha-aikosta vielä kun voitte, niin Wipii! Mitäs tää pelimekaniikka toimii? Tästä nyt kuukausi vierähtänyt tästä edellisestä. Se on niin jäätävää, kun sitten niinku oikeasti menee kuukausi, vaikka se siltä tunnu. Aika meni nopeasti. Hui. Haluaako se Krahnok niin kovasti, että karaoke-streamissä lauletaan Tokyo Ghoul? Niin. Tokyo Ghoulin tunnari. Korosikainen! Sitten oli hieno. Ole hyvä. Tää oli ihan sulle, Krahnok. Säkin on soooon. Tervetuloa streamiin ja SHD. SHD-akku. Niin. Ei vitsi. Shdaakku. Shdaakku. Noniin. Uihii. Hippii. Noniin. Mut joo, missä suunnasta on se uusi leveli? Mikä uusi leveli, joka minkä me ollaan avattu? Koska ei mitään muistikuvaa. Tässä täällä on. Ei se on challenge area. No. Ei, me ei haluta meijäriä. Me ei haluta haastaa itseämme. Me halutaan vaan meidän tarina, kiitos. Tarina ennen haasteita. Niinpä. Vai story. Vai story. Kyllä. Jaksamme lukea SVP. Kun toi me mentiin. Ja sit me vaan vedetään vikuusta. Voidaanko mennä ylös? Eiku, terästi. Onks tää ylös? Tätä punaista ei voida mennä tänne päin. Voisi alhaalle mitään. Jos tässä ei ole. No niin. Hissi laala. Hissi laala. Hissi. Down, down. Uudestaan sieltä kuulokkeita. Onko siellä alhaalla? Radio. Toi on nehti ja toi on nelonen. Me jäätiin jo iltauinnilla. Pojat kävi iltauinnilla. Kun luulisit ja luulisit, että no, onko se sitten tuolla kuitenkin sitä ylhäällä? Jos on vaan, niin ei vaan huomattu sitä, missä oli. No, hyvä hissi, mene. Hyvä hissi, mene. Hyvä hissi, I beg of you. Can you just walk? Koska tossa ei just ollut. Okei. Okay. Se kun suutin haaste löytää, mihin pitää. Tuossa on toi pikkuiset mikä nypykät nuolet silleen, että mene ylös. No niin. Ooo. Täällä oli. Ooo. Let's look at the painting. Täällä missä? Oh, tässä noin. Ashes to ash. Tuokos ominous toi niinku, nimi apua. Kuinka paljon voi headset vaikuttaa, koska en mä tiedostais niin tuota shaakuks ilman, että ruudulla on lätkästy PNG shaakku. Oikeesti on vau, koska mä niin nuorelta. Vai mitä muut sanoo siitä? Apua. Ei kauhea. Mut se, siis mikään, niin se niinku vaikuttaa tosi paljon. Mä en muista yhtään vasta joku, olisikohan Desentana hankkinut itselleen kanssa niin mikkiä. Sitten se oli silleen, että totta kai niin kuin, nämä nimimerkistä, että tämä on, niin kuin, mikä on missä oikea henkilö, sitä niin kuin nimenomaan on Desen, mutta sitten oli niin kuin, jotenkin ihan jotenkin oudolta vaan erilainen. Jep. Kyllä se on vaan niin. Vierellä mikki on kaksi eri, niin eri maailmaa. Jep. Oh my. Takas meitä tässä. Jep. Mitäs mä vaan ostaa jotenkin tosi close-up, tämä on hyvin tämmöinen story jotenkin. Tässä on nyt semmonen, varoitan semmoista cinematic moment. Mitä tapahtuu pojille? Mikä? Eikö se niinku nosti sitä? Jut on toi pallukka. Sitten pallukka. Kovin! Avattu pallukka. Mitä helki, mitä ton vielä saada mun tosta? Wait. Siis vaan niinku. Hetkinen. Au. Tää oli hyvä, ei mä iskisi vaan täällä, oh no. Oksalla päähän. Oi, kato, no niin, kannatti vähän. Kannatti vähän smäkätä.
juoksella päähän. tuli vähän vauhtia. Ja se meni ylhäältä siitä. Me. Hei, heitit mut tänne, helppi, kun pääsin saamaan auttaa vaan kiipeämään. Noni, jes. Mä olin ottanut tämän maattinen täällä. Sä jätin, heitä mua, ei se jätä mua. Oh my god. Mukke mukuores. Ih. Okei, tuonne pitää nyt päästä jotenkin. How do we get there? Raptorin peräkärin joutunut sua viikkoa. Niinpä. Ei mene hyvin. Let us in! Siis onks tää jotain, mitä voi taahaa tohon, koska nyt niinku... Siis ei kavalla tuolla niinku puslepeli tai pitkällä ajan pääse, vaan silleen niinku mitä? Joo, tässä pitäis yhtäkkiä rupea päättää. Niin, tässä ei pääse, mitä? Hetkinen, ois. Mä kokeilen vaan silleen Mä en mietin, pitäisikö tossa pääse jotenkin hyppäämään. Oisko, mitäs mä vaan hetkinen? Vipataanko me niinku tästä maan sisään? Wow. Ehkä pikkasen vipataan. Ui, kun pääsin. Okei, nice. Okei. Noni. Miten mitäs pitäisi tehdä? No mä vaan toikun tässä. Vois päätyltiin tosta. Noni. Oisko sä tullut tällä hommille, että näyttäis jotain vielä jotain? Päästä irti vaan. Noni. Nä. Suli, tervetuloa streamiin! Pääsin tästä. Eli jos mun nostaa tästäkin. Prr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 r
mitään, ei se mitään. Ootas. Ei, ootas. Säkin, anna mun ottaa kiinni tästä! Noniin, jes. Sit. Ih. Se on vaan niinku, aha, näin. Ui, mikä keiveri kyllä. Oh my god, let's go. Vanha. Oh yeah. Let's go. Ah, oi. Tää on kyllä ihan mukava. Pieni ilon, kiitämmöinen ilon valo silleen harmaassa päivässä. Ei siinä ollut kuin Riita silloin viimeksi. Joo, ei. Aita on välissä. Niin. Se on heidän ystävyytensä välinen kuilu, eli aita. Cookies! Hello! Oh no! Oh shit! Sieltä sitä tulee. Hei, älä viitti mitään. Metsäpalo! Oh my god, hei tää oikeesti ässästä. Oh no! Ja niin maa on muuttuva tuhkaksi. Metsäpalo! Tästä on vaarattu monta kertaa. Miten monta kertaa mä oon striimeissä sanonut, että niin. Vaan sinä voit estää metsäpalon. Niin, apua. Mä siinkin pääsee. Leena? Leena? Eli vois mä niinku... Hetkinen, oh no. Miten pitäisikö niinku tonne päästä niinku? Oh god, mun pelissä palaa ihan just. Oh god. Ols. Ei voi ihan vaan, mutta mä tuun muuten palaan tosta. Oikko mä voin pitää täältä sen varmaan? Jos mä vaan osaan vetää tän. On se kysymys. Vain sinä, mutta ei arska. Minä en voi! Help! Ei mä tiedä, kun mä voin solmi tota. Ols. Sitä itse asiassa tohon toi kuva vaan. Noniin. Miten mä niinku vedin tätä samalla? Mä vedän sua! Noni. Yes. Noni, sä pääsit sinne. Ja sit mä ehkä pääsen sitten takasin. Njom! Hui! Yes. Pakenemme. Noniin. Tuli! Traktori, pysäytä se. Ei se pysäyttänyt, kun tulikin. Hetke, ooo, tuossa on noi spiky. Spiky spooky little mustat näpäleet. Oh, ei! No! Ei voi käydä näin! Oh no! Ai se tuolta! Katsotaas. Apua. Platformin mestareita. Kukaan ei saa meitä kiinni. Unohdamme sen äskeisen, kun äsken itse asiassa toiselle, mutta... Unohtakaa niin. Tuo äskeinen. Oh, okei. Okay. Oh, se mitä pitää... Okei. Ai, okei. Okay. Okay, selvä. Mä luulen, että sitä kaataa. Mut ei mä nyt anna. Juu, piti kaataa, mutta ei meidän päälle.
Viimeinen tuomio lankeaa kaikki meidän päälle. Ai kun niin, meidän pitää mennä tänne kuoppaan piiloon. Aivan, okei, okay, okei, okay. Jos niin kuin paita vasta tästä ensin. No kaatatko se itekseen? Ei. Ei, ne pitää vetää. Okei. Okay. Oi, se on kyllä! Ohohoi, just, just. Okei, okay, okei, okay. No niin. Oh, smokes. Ei yhtään spooky. Jäätä on oikeasti liikettävä. Aistaa kuitenkin tuossa jossain palassa metsässä. Se lottaa aivan liikaa. Jep, okei. Okay. Tässä on asia taas. Voinko liikuttaa tätä? En. Onko tässä joku trampoliin taas? Onko mä trampoliin tässä? Voi. Okei, okei. Nice. Nice. Okei. Okay. Jos mä niinku, jos mun niinku tehdä sitten tähän niinku trampoliin ehkä. Maybe. Ehkä. Maybe. Maybe. Tuossa on hyvä tohon. Ja sitten tässä voi jopa. Noin. Ja sitten... Eikö mutta eihän tästä... Wait. Hetkinen. Tässä on niinku saattu jotenkin... Oot, jos me nyt puretaan... Puretaan noin? Ehkä. Mitäs se puretaan? Siis on? Tänne A on jo mulla näkää. Niin toi... Voiko sä niinku koskea tonne sit jotenkin, mikä on tuolla se... Ah, niin, otas. Koukku. Päästä jotenkin sinne. Oi, nois! Kätevä. Oliko toi... Tipuisiko se kivi mun päällä vielä? Mennäkään tippu kiviin. Joku mä en se huomaa, mä olisin, että ai, menisin kuolla. Kappas vain. Normipäivä. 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 Mä en olisin kuolla. Siis toi ei ollut reilu! Siis kyllä mä kohtaan, sit se vaan niitä tulevaa. Tää on niinku... mitä? Ei tässä saa mitään juomataukoa. Mä oon kiinni, mäkin mä oon ihan pepsiä tässä. Mä oon silleen juu. Sitten on vaan niinku veipparaissaan. Se ei tää nyt ollut mun mielestä peli yhtään. No ei ollutkaan, ei ihan paskaa. Oli. Mä ja vatterot nostremmiin. Hello! Missä mä oon? Hetkinen. Apua. Apua. Okei. Selvä. Tää oli meant to be. Kyllä, mä kuitenkin jäi tolle, niin kun näkyy vaan meidän langat pelkästäänkin mitä. Muuta! Apua! Jeesus! No niin. Ei ollut hätää. Ei ollut mitään hätää, se kaikki oli ihan hallinnassa. Okei, okei, sinne. Äkkiä koloo. Se on tää rotta ystävä. Rotta ystävä. Kyllä. Ui, sota! Ui, juu! Ja siis, näitkö sä? Siis shottas jotain sieltä. Mua ammuttiin. Mitä nyt on teilu? Ei saa ampua. Niin, siis minua ei saa osoittaa niin. Sillä... Siis näitkö sä? Siis tulee semmonen. Niinku... Mä ei saa osoittaa sillä pyssyllä. Niin. No, mennään sit alas tänne sitten saman. Alas sit. Onks tää mitään? Ai. Okei se... Sinä ajattelin, että siellä ei enää ole sitten. Se jäi lurkkimaan sit. Niin on vähän paskainen. Siis niinku, mulla on tämmönen hyvin klassinen hakkaa päätä. Siis, ei sit ehdi. Okei, kuinka pitkään tää paskeen tulee? Okei, noin. Oh my god, sä pääsit sinne! Olen urpa jäävä tuijottamaan hakkaan, jos pitää tehdä! Jipi! Noni. Oh my god! Oh my god. Ow. No. Pojat! Ukon! Ei. Pakoon! Ilmeetä. Heti toinen poika. Oh no. Let the boy find your friend. Tekee, okei. Nyt mä olin fiksu. Se palaa, se on punainen. Se vähän niinku höyryä. Siihen ei varmaan kannata mennä. Ei. Mä selvisin. Jos siinä vaan pomppii vai? Okei, jos ei vaan jää siihen, niin se on fine. Sitten vaan poppa! Oi. Kiirillä kävely. Paloin. Mä palun pojaksi. Kamala. Hyppely on liian lyhyt. Oi! Oi! Wow!
piti tehdä ääniefektejä, niin siitäkin osaakin kävijää. Se huutaminen kuuluu siihen yhteensuoritukseen. Apua, jissus! Wow! Juuua! Siihen se teepä tässä. Kiitos. Mitäs noit pitkä mennä? Mitäskin on? Ei ollut NYT:tä. Okei. Sitten kun on niinku NYT nyt, niin sitten nyt me hypätään. Okei. NYT nyt. Noni. Okei. No niin, tämä on nyt se paljaskunta challenge. Tämä on oikeasti se, niinku, nyt. Mikä? Tätä on test. Noni. Kyllä. NYT nyt. Niin. Täydellinen. No niin, munhan piti vaan kuolla siinä esiin, niin sitten kaikki oli ok. Yeah. Oh my god. Let's go. Ai sattuu, ai. Miltä se, mikä ei, on? Ei, se on puu. Tekee, ai. Katso sun hetken ja mä välittömästi kävelen kuolemaani. Ai, siinä pitää mennä. Aivan. No niin, selvä. Ymmärtän. Tää vyöri. Hekkinen, totta mutta. Se on ratkaisu vaan kuolema! Hieno kun sä itse vaan otti mulle, että vasta sit silleen ooooh. Yks. Hyppy. Ei. Eiks siin pysty hyppymään sit tossa niinku? Ei kai. Täytyy sit vaan doskeet tää. Niin. Täytyy vaan hypätä. Ai oi iso! Vittu! Tää. Tää on. Tää on. Wow. Ei oliks se et siin yhdessä kohtaa maassa kans niinku et liekit? Miks se sinne on ollut? Uposin. Mä tosi pannukaan, kun sä muutuit. Musta jäädä sen halunpäätkään. Eikö olis mun ite niinku halunpäätkään? Okei. Joo. Sitten... Vittu! Paska saatana helvetti, pelti sen noniin. Sillä pienellä kilomisella. Oh my god, it's gonna be so fine! Vittu! Noniin. Täällä ei oo mitään hätää. Ei ees mitään hätää. Noniin, täällä katsotaan vaan toisemmiselle. Oi, pitkään. Siellä. Mulla olisi ehkä vielä oikeasti hyppiä sinne vaan. Mulla olisi ehkä voinut selvitä sinne asti. En mä käsitä. Noniin, monta kertaa meillä on oltu tässä. En tiedä, ei väliä, mikä nutis. Noniin. Vain chattia kiinnostaa. Vain chattia kiinnostaa, kuinka monta kertaa meillä on. Oh my god, noniin.
No niin. Veri kohan. Vittu. Oikissa, miksi tää on niin hankalaa? Halossa. No niin, okei, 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 no niin, no niin, okei, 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 nyt vaan. Mene, mene nyt, nyt. Sinä yli iso käärre torttu of a... Tämä... Palanut käärre torttu. Palaneet käärre tortut ovat pahasta, koska ne ovat pahan makuissa. Niinpä. Ihme käpy käärre tortti, kun vaan halossa syödä anyway. Käärre torttu jumalat. No niin, let's go. Älkää kiusatko. Mä en osaa ihmiset. Tulee itku. Tulee itku tulee. Mä en osaa enää. Olen... Oi vittu. Siis olen enää varjo entisestä gameristä. Okei, okay, no niin. Nyt. Taas kerta. Mä uskon tähän. No niin, taas se. Taas se tuli. I'm calling it. On tämä. Vittu. Eipä olekaan. Vittu! Okei, okay, no niin. Täytyy vaan luottaa. Believe, just believe. Luotathan. Yeah, just believe. No niin. Hyvä. Yes. Jos me nyt tiputaan, me vaan juostaan. Kulle se yksi taas. Paitsi jos on toisella puolella. Kulle se yksi taas. Eihän tää, mä uskon meihin. Tämä tyhmä tuki päihitämme. Ja selviämme vittu loppuun asti. Ja yes. Se oli helppo! Helppo. Kyllä. Ei ollut edes vaikee. Mitä täällä vaatuu? Hetkinen! Jästän... Ai. Et se liian myöhään sinne tippunut. Aivan. Eli apua, liekit. Voi, aistuu aivoa. Oi, let's go. Tuosta! Oi, sattuu! Sattuu sieluun johonkin muuhunkin. Oi. Niinpä. Ikävä tunnelma. Oh my god, mikä vittu toi oli? Se tukki tulee sit perässä, että meidän pitää varoa sen. Näköjään. Jep, no niin. Oh, älä... Yeah! Okei, on nyt vähän lainata tukia sille hetken aikaa. Okei. Tukki. No niin. Pelasti. Enkä nyt toi, mä en tykkää tuossa oksasta, kun se meinaa tulla. Nonni, kato nyt. Nonni. Voi! Se... Okei. Tästä. Noin. Yes. Mä ajattelin, että vesi olisi ollut turva, mutta ei vesi tappaa. Vesi tappaa, vesi murtahan, kaikki vaan. Ei kaiken pitäisi tappaa. Päästä minun tuonne. Ottavasti. Sikka pelsi perjantai. Okei, no niin. Mitäs nyt tässä taas pitäisi tehdä? Okei, onko tää nyt joku solmuhetki? Onko tämä... Hekinen. I see. Miten siitä on sitten... Tuonne pitäisi päästä. Hekinen. Tienoinen. Okei, niinku... Minä työnnän tämän. Tähän! Tuo menee jotain. Siis kuuluu vaan mitä. Ei kun hetkiä, pääsikö jos niinkun... Jos... Mä teen tätä vähän tosta, niin pääsikö tosta niinku, kun siinä on toi, niinku se, niin pääsikö se nyt yleksä tohon ylempään?
Oo, kato, joo. Pääsimme nyt ehkä tonne. Ehkä. Miksi se heilu enemmän? Pitäisikö tästä päästä? Vai pitäisikö... Vai onks tää nyt se, että mä teen siihen solmen sitten ehkä... Ehkä tähän? Pitäisikö näihin tää solmut ehkä? Tää sinne ylös sitten tähän toinen. Yeah. Niin. Hiipeä poika. Näin. Sit ehkä sit sais jonkun pomppu, hyppy, poikka, loikkas asian. Ootas. Miksi minä en voi hypätä tästä? Mitä kielisit tämä on? Mut sit kun tää on niinku... Tää on liian korkea, mutta en tiedä saisko tuo tökättyä silleen... Tänne. Mini typerä kumpala. Yeah. Eiku, hekki, jos pääsit sinne? Ah. Yep. Aivan, sä vaan vedit itse sanon tarsana sit. Noni. Yeah. I meant tarsan. Kunnon apina mies kutsa. Me jos mennä pepsit väärään kuuluu. Vai tappina mies. Siis sen ihan on kyllä te kuuluu tästä. Vai semmoista. Niin. No, kyllä se on ihan kiho. Kyllä se on ihan kiho. Yeah. Niin. Kiitos. Kyllä. Kunnon tempa mies vieläpä tänään. Noni. Mä oon tänään chatti rempannu meidän vessaa. Voit sä pitää tätä kiinni samalla kun hyppään tonne? Voin. Näin. Ja sä voit selittää vessatempasta. Juu, mä meidän toi WC-painike on pettänyt. Ja mä remppasin sitä tänään koko aamupäivän. Ja... No, sad news, se ei... mä en saanut sitä korjattua äsin täysin. Huoltomies tulee huomenna vasta. Tänään ei päässyt. Mm. Jee, pojat on nyt kavereita. Joo, ihanaa. Ja tämän nikkaronin seurauksessa mä sain kunnon vesikellot tonne oikean käden etusormeen. Joo, se voi. Kauhia. Joo, älä asukka. Mutta olen elossa. I'm alive. Hyvä. No niin. Oi, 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 oi. Let's go! Mut joo, mitä on saanut kiva, kun on lapset silleen, että mikäpä sen parempaa, niin kuin, mikä se on vahvistamaan ystävyyssuhdetta kuin yhteiset tai traumaattiset kokemukset. Jep. Minkä jälkeen voimakkaan. Oh my god, okei. Ja, ei! Oh my god, mä otan tässä pääsee! Oppa. Mä huudan täältä toisen puolta, vaan tosi leilu. Ehkä sä huudan. Okei. Oh. Eikö sä saat kumpa pidemmälle tästä? Oho. Onko se, että voitais muuten kuin sussa? Vittu! Okei. Ehkä mä voin pitää kiinni ja sä voit vaikka kuin mussa. Okei. Ehkä sä voit pitää kiinni. Mä hyvä. Se vaan nosti. Joo, no niin, okei, tää saa enemmän tota. Wuhuu! Tosin! Odotas. Mitä? Hawkmar. Svett hooker. Mä oon niinku... Vittu! Oh no. Ja se vaan niinku... En mä tiedä. Ei, mutta se sitoikin tohon. Ei se niinku... Ja nyt mä pääsin sitten. Mä aiemmin pääsin sitten tuolla korkealta, mutta kyllä mä nyt pääsin sitten. Voitko laskea alas? Alas! Päästä minut alas! Oi uija! Okei. Siis onko tämä mun skill issue? Tämä on pelottava. Tätä niinku kaatuu. Okei, jos mä... Mä menisin sanoa, jos mä vaan pidän kiinni. Ja sit sä niinku, mikä meet sit taas, roppaa tuohon alas. Noni. Mä pidän susta kiinni, kuulta menee vain. Go! Oh god, siinä on persen palakoota. Persen palaa, perkele! Näis. Okei. Voitko kanssa, yleensä menee tonne tekemään jotain? Mä tuun täältä. Niin. Niin sä tekee asialle jotain, mutta kuulostikapa kauhean töykiä.
Okei. Okay. Voisitko sinä, Arska, tehdä asian hyväksi? Ensimmäisessä tulee mieleen se, että mä keinaan kyltin helvettiin täältä. Nyt vitun kyltti liikuu! Kauheeta! Minä yritin chatti. En mä voin. I tried. Se ei tosi kovaa. Se on ollut liikaa kuin sussa eikä se kun sattuakin. En tiedä, että kokeilla. Mut joo, nyt se meni. Go, go. I believe, I believe. I believe. I believe. Mä en osasta NYT sitten nyt! Voisin päästä tosta, jos mä oikeastaan vaan niinku... Niin just nyt! Tää vaan piettii kiinni musta. Just hold me. Mistä mä pidän kiinni? Oisko se ollut... Apa! Mä hyppän ensin. On liian myöhä. Oisko se ollut toi takanappi? Vasen, eikö oikea? Eikö vasen? Kyllä, vasen takanappi osaan. Noniin, joo, vasen takana pitää niin. Popi. Pompi kuin elämä, se oli siitä kiinni, niin kuin se onkin. Asu minultakin, hei upu. Noniin. Okei, okei. Nyt, nyt. Hold me, hold me. Noniin, papa. Pelottaa. Ei vittu, oi saatana, oi saatana, miksi sitä pääsee? Why not, why not? Mun pitänyt vetää. Ehkä. Ehkä mä pitänyt. Voi uusi, helvata. Uusi etkys. Ali. Noniin. Ai. Se palaa siellä. Perse palaa perkele. Noniin. Ja just alle ja sitten taivut. Entä pääsin mä tästä ehkä kans? Okei, okei. Se on siinä. Okei, okei, okei. Oi saatana! Mä pääsin, pääsin. Okei, okay, okei, okay, no niin. Yes. Oh, pelottavaa. Pelottavaa. Okei, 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 no niin. Nyt taas. N, Y, D, nyt. Hui, hui. Perfect. No niin. Olit sanomassa. Keskityn. Hetkinen, otta muuten. Wait. What do you now? Wait a second. Mitä? Huh? Huh? Tää näy. Pitääks keinuus sit? Oh, minä, tuttu muuten. Minä pidän kiinni. Okei, okay, okei, okay, minä musta kiinni. Oh. Noniin. Okei, okay, okay, se on tavallaan. Tästä musta irti sitten. Noniin. Oi, oi, vittujen kiva, mä pelasin. Mä asetsin kuolla. Mä tahdin Anni. Hirveänä. Oh. Kohle mukaan kyltässä lukee haukkakenttä ja hieno sumu. Gabriel, kiitos noniin. Ruotsinkielisistä käännöksistä. Kyllä. Ja kerrottu Strömmein. Okei, okay, no niin, sit se on tavallaan. Let me go! Okei, okay, no niin, itse, gamer, gamer! No niin. Nyt se on tulla, kyllä. Geronimo! Okei, okay, no niin. Ja sit se on tavallaan. Jipii! Let's go! Ja sitten, ui, se on tavallaan muskin! Happu! Pu. Mitä ihmettä? Mitä se on? Miten? Miten? Oi oi! Terveestä! Oi oi! Oh, nyt on kuumat paikat. Nyt on kuumat paikat. Oni, mene ensin. Mene ensin. Okei. Okay. Noni. Mä olis on saanut, mikä tähän satama nyt. Noni. Tähän tää TTS ei taas käy. Ei toimi. Jumalauta. Mokoma. Noni, sitten se on tavalla. Noni. Ja! Oh, no okei, never mind. Se on tavalla. Punavahti. Okei, noni. Punavahti. Ja sitten. Joo! Okei, se on tavalla. Noni. Yes! Noni. Sitten, nyt. Okei, okei. Okay. Mä oon hyppänä itse täältä. Itsenäinen. Itsenäinen. Itsenäinen nainen. Let's go. Noni, N, Y, D, nyt. Olin valmiina keinumaan. Ihana, voi että se oli. Mä olisin jäänyt älytettävää. No niin, okei, okay. N, Y, T, nyt! Ja nyt! Nyt mä pitäisit kiinni, keinu. Kyllä. Oi. No niin. Voi, okei, okay, no niin. Okei, okay, no niin. Voi, oi, sito! Oi,
Oli niin yli saatana. Kamalaa. Okei, okay, oi. Mä en tiedä mitä mä en käännä, en mitään. Kumpikin nyt vähän yritti. No niin, okei, okay, yritän nyt. Yes. Ja sitten heilut. Heilut. No niin. Sitten tähdätään tohon. Yes, nyt oli täydellinen. Sitten vielä musta kiinni. Tää on niin intensiivistä. No niin, irtaanpa sillä tavalla. No niin. Yes, se oli susta kiinni. No niin. Jepee! Onks toi tommonen niinku mikä irtoo siitä? Ei. Okay, ei. Thank god. Se oksa palaa. Apua! Saatana! Saatana. Oi, mökki. Mökki palaa! Ei! Älä palaa mökki. Oli hyvä mökki. Oli hyvä mökki, vaikka ei koskaan käyty. Hirvi! Hirvi! Se jotenkin oli aika... Lepposesti kävelevä. Lepposesti käveli, niin. Ihan niinku niin. Tuli metsäpalo toisen hyvyn niin. Vanha juttu. Jep. Oi ei, pojat! Oh no! Mikä? Meillä ottiin kävellä tulee. Siis meit oikeesti, siis just tää huomio vaan noissa pojissa tavalla, niin meidät ai ihan... Ai eurolavat palaa. Oi joo. Niin, oi iso oikeli. Sitten tiedän, millä on siis surullisia ilmeet mä täällä siis pyöräytän. Mä opin just sanoa sitä tuskan ilme oikeesti. Niinku. Oh. Itse asiassa tästä, joo. Pääsitkö sä? Mä tänne. No niin, mennään. Mä vettä palaa. Miina nappa. Mitä? Meikin tuli päälle saakeli. Ei näin. Oi, heinä. Nyt se heinä palaa. Jep, ei oo kiva, kaikki palaa. Oh, mikä? Voiko tää liikuttaa tästä? Oh, heinää lämpölää tulee sieltä. Noni. Ei yhtään stressaa, vaan tämmönen. Ei stressaa. Ihan niin huonossa kohtaa, kun ollaan. Voi! Oi, Jesus, tulee sieltä! Se tulee! Sä, eikö toi vaan tausta? Oh god. Ei yhtään jännitä. Oh my god! Osta! Mm-hmm. Ei se haittaa. It's okay, hon. Tästä. Ihanaa, kun minut hyväksytään kaikista tyhmät. Jesus! Olin varmina huutamaan kuorma. Siis tässä on pahemmat jumpscaret jossain niinku kaukopeleissä. Oh. Mistä tää toimii? Ei mitäänkään. Ah, pitääks noin kaksi sitoa ja sit sä voit niinku nostaa sen tolla? Ehkä. Ootas. Elikkä jos tänne sitoo. Ja tän sitoo, ja sit menee siitä. Joo, mut pitääks toi? Ootas on kaks näitä, okei, ootas. Ootas, otan ton toisen, ja sit mä otan ton toisen. Ui. Mitä, mä jäin ton toisen kiinni. Noin, ja sitten näin. Ujee! Okay. Let's go! It's all on. Mä en kääntyy sua kohti kattoon, niin kun silleen, että oh, it's safe, no niin. No niin, sulla ei mene koskaan tuon kukaan. Karva. Huppa. Eikä ne. Mut on tommonen bling. Bling. Taks on bling. Bling. Mä flippaan. Joo. Flip it off. Ei. Ja me ei tullu kele. Ui vitsi mä oon patas! Ui! Tuli hommat! Ei! Hevonen! Oh my god! Heppa! Hän hirnuu! Pelastakaa hevonen! Eikö tämmönen... Oota! Mitäs mä jotenkin tehdä vettä? Minä pumppaa vettä! No niin, pumppaa vettä! Oi vitsi! Oh my god! Pojat! Kukaan. Hevonen tulee päälle sieltä, apua. Ottakaa pojat hevoset. Ja hatut päähän. Kep, kaupoin leikin aika, apua. Nen. Oi. Noni. Ilkeistävää pepsiä, kun oli kummat oltavat täällä. Moro kumma, welcome. Hello.
kaupunki pois. Oi, no niin. Let's go. Ipi. Oi. Käsi kädessä yhdessä. Pakoon. Oi. Oi. Oh. Ai. Voi sinua romantikkoa. Lighthouse. Oi, oi. Yes, I have company here with me today. I have my girlfriend over here. Hello, I'm Shaku. Nice to meet you. Also, the model mommy is here. Yes. That's right. He's the CEO of this company. Also, welcome. We got only one chapter. All right, let's go. Then Unravel 2 is finished. At the rapids. I just hope the children will be alive in the end of things. Oh yeah. No. Let's hope the children are alive. Or die as friends, at least. In which we find strength and light up the darkness. Oi. Yippee. Voi että. Tää on niin mukava. Tää on melankolina aina kun noi lapsukaiset siellä. Mm. No, thank you, monohuma. Oh, voi että. Now it's all ashes. Oh no. Ashes to ashes. Voi että. Mitä tää vaan äsken, et sun tänne huutamaan, että siinä on mikä, ei, mikä sä olit, mistä sinun nimesi ehkä takin tuhkaa. Oh, sammakko, oliko? Sammakko. Toki. Toki. Se on pitänyt vähän masentavaa, kestä. Oh, ei siellä joku möllikin. No ei se mitään. Oh my god. Oh god, ui ui ui, ei saittaa. Kaiku. Häpi vain, tai sit ei. Kaiku, tervetuloa streamiin. Moi Kaiku, jipi. Jipi. Ui! Ui! Jäi jumiin! Sinä oot hengissä! Minä olen kuollut! Oh my god! Sinä me ollaan! En ole! Mistä te ihme mutaa, mihin jäi kiinni? Kamalaa! Okei, se me nyt niinku... Sä tulla pelastaa sieltä. Oli liian hyvä, oli liian hyvä quote. Sinä olet hengissä. Sinä olet kuollut. Oh my god. Kestä. Ei kukaan minua kestä. Että. Oh, olen positiivisesti kuollut. Oh no. Tämän viikonlopun teema aina. Oi. Oi jee, siellä pojat. Menevät. Mitä taas näin heitähän? Ilkeät aikuiset on taas perässä. Niin, aina. Auheeta. Jättäkää ne skillit rauhaan. Niin. Nyt toi on jäänyt valoefektit. No niin. Oi. Oi. Nyt ole. Näyttäkää ne aseet. Tule nyt. Imme hau. Mitä haluu? Imme hau. Mikainen putki? Tänne. Niin sä oot tässä viemäri, eikä? Me ei sentään puhu. Takaisin viemäriin. Sä et taas putki. Okei, okei, ne taas, noni. Okei, okei. Jälleen aivan ystävät toimintaan. Okei, tää ei miettää sitä pidemmälle. Tosta ei se pitääks sit jotenkin tästä hyppiä. Ei, kun pitääkö toisen mennä toiselle puolelle? Ainakin, ehkä. Mutta pääseekö tästä? Niin. Jos tästä niin kun... Oisakin, jos antaisin tuon tohon. Ja nyt hyppii silleen, niin kun sä seinää pitkin, jos se vaan antais. Noin. Oh no. Ei tästä kerki. Niin. Aivan upea. Aivan upea. Ei tästä kerki. Niin. Kun pääsee tosta niin kun... Ei, ei pääse. Ha! No niin, okei. Okay. No niin.
Mutta tästä ei mene pidemmälle. Tässä me ei pääse. Nyt on tämmöistä, onko tää taas vähän skill issue, kun niinku tämmönen, ei vaan niinku pitäisi päästä hyppäämään tästä, mutta ei pääse vaan, koska en osaa. Oh my god. Niinku. Piti kokeilla. Siis, Hyvänä? Oh my god, selvä. Noni, idapelit voitit tämän kerran. Mut sit. Okei, pitäisi niinku nyt mennä sit tässä puolella, kun tälleen tästä. Sitten pääsit siihen, ja sitten... En tiedä, mitä sitten tehdä. voinko mä tulla? Toiselta puolelta. Niin, taas. Okei. Mä en tiedä, pitäisikö munkin tulla sitten siihen. Ei? Kyllä, ei. Ota, mä menen tähän pysystään. Mä en tiedä, voiko tää liikuttaa, jos mä vaan niinku, ei se vähän haudu siitä, jos sitä vielä kiinni. No. Niin. Mä oon liian painava, ei mä voi vetää täältä kauheeta. Tuossa kai ei mitään, mistä roikkuu. Voin tuu sit niinku jotenkin... Tästä niinku hypätä. Se musta on niinku, siis, tää vaikuttaa todella yksinkertaiselta, ja silti mun aivot on ihan silleen, huh? What am I supposed to do? Niinku, mä olettaisin niinku tässä osa ainakin se pitäis niinku mennä tohon jotenkin, mut sitten niinku... Toki toimii paljon paremmin englanniksi kuin suomessa, koska shall world turn into ash, voidaan käsittää, on maa turvautuva ashiin. Niin. On maa muuttuva tukkaaksi. Tätä koko ennustusta ei ole ollut edes alkuperäisessä japanin versiossa. Joo. Koksu. Pysy. Mutta siinä kun eikö tää nyt sitten... Jos mä niinku vedän tästä, niin sitten sä jäät siihen joo. Se saat niinku toiselle puolelle. Mä vihjet vaan koittaa siellä ilmoittaa itsestään se, että come on, se no niin. Te kuunnelkaa, katsokaa vihjettä. Sitten ehkä on, että mitä pitäisi tehdä tässä... Videopelissä! Videopelissä! Videopelissä. Nyt mä pääsen takas tonne. Joo, tänään ja mä menen. Tosin painan nappulaa, no niin. Mä olisin pudottautumisnappi oli olemassa. Joo, sama. Mulla oli sen kokoon. Ei voi jäädä. Tälleen. Niinku. Nyt. Oi, pelsi, mä oon. Pelsi. Mä tiedän, mä saanko tätäkään täällä kyllä. No niin. Älä mene takaisin, kun pysyt täällä siellä tyhmä palikka, mikä oletkaan. Typerä palikka. Typerä palikka. Niin, typerä palikka. Ihan... Otanan vaan äänen toistuvuutta, kaiku pitää saada tän. Nurkkaa ja ei saa pakottaa. That's not very nice. No, pieni päin. Joo, pitäis koittaa kuitenkin. Siis mä luulen, ihan, siis päädyä aivan tyhjää tällä hetkellä. Niin aina mikä mä sit, okei, tohon pitää toisen nousta. Mut sit kun tätä pystyy niinku... Moving over, the yarn over moving object is the key to this puzzle. No, okei, no, kato taas. Okei. Niinku... Hekkinen. Wait. Onks mä niinku, jos sä nyt työnnät ton... Okei. Okay. Et niinku... Olen tässä, jätän tää tähän. Ei, kun nyt sä voit tiiäks mennä sieltä puolelta ja sit mä voin pitää kiinni ja sä voit kiivetä musta sit. Totta, elikkä meillä oli oikea idea, mutta me älytti tätä, että voi kiivetä tiiäks niinku tohon. Nonni. Voisi mennä sinne. Oh. Okei. Pienen kiinnoista. Mä se pitäisikö mun olla täällä vai niinku siellä? Vähän sotkussa. Olen sotku. Voi ei. Näin. Joo. Jipii, apua. Kiipään täältä. Noni. Okei. Okay. Jotenkin niinku... Nyt vielä. Ootas. Näin.
Eikö sit pääse mukaan? Ei sit saa semmoista. Mitä? Ei. Ja sit kun ton laskee tohon, niin sit niinku tulee tohon, mut se ei oo niinku... Onks täs nyt taas joku... Oot, jos mä nyt täältä... Niinku tää tentä pelkästään täältä alhaalta tota. Mut ei niinku, se ei tule enempää tosta niinku ylhäältä sitä. I'm raising up. You raise me up. Ei tääkään niinku nousi, jos niinku molemmat menee tähän. Niin varmaan. Ei. Ei se vaan toi. Default. Pitäis heittää tuo toisel. Niin jotenkin niinku saa toi tosta yli. Meetings. Saa. Ei. Ei se sitten ollenkaan tuolta, miksei? Miksei se nyt tuu sieltä ollenkaan takaisin? Oh no. No se taas. Eihän tää niinku vaikuttaa siihen mitenkään. Ha! Hetkinen, wait. Ai, nyt se niinku, okei. Tota, mennään sitten. Kyppäs sinä sinne. Joo. Siis. Niin sekin pitäis mun niinku nyt työntää sitä taas niinku tuolta alhaalta. Ei. Okei. Nyt se ei niinku ollenkaan. Hetkinen, niinku. Noniin. Move it! Liiku! Liiku! Odotas. Mulla on idis. Joo, ei ole idis. Mä nousin sillä aikaa sinne. Pitäis vetää tuon tota... Niin? Tämän. Mm? Jutka ympäri. Aa, niin mä tuon tuon... Okei. Ui, noin. Yes. Sitten. Miten me saatiin käännyt tuota yhtäkkiä tuohon niinku... näin pitkälle? Vai me pystytte kestä? Tää ei voi työntää. Joo, nyt se niinku suosta, se jää jumiin tähän. Okay. Tai jos tässä kun hyppään tähän, niin sit se niinku liikuttaa sitä, mutta tota... Okei. Okay. No, mielenkiintoinen, mä en tiedä kukas. Okei, nyt se nousee taas sieltä. Okei. Okay. Jostain syystä. Okei. Okay. Voi perse. Mistä taas lasketut tänne? Ai niinku nyt, joo, nyt se tuli paikasta pois sieltä vai ei? Ootas. Pääsin se nyt siihen. Yes. Joo, ja sitten mä tuun taas sieltä silleen. Nä. Juu! Noin. Se on hieno, kun se ei niinku samastu menee tosta enempää. Miksei niinku? Vai you know move? You know move, please. Miksei niinku suostu taas silleen kattoo tosta? Autaa. Eli jos menet pois siitä napiota, niinku sitten. Nyt se liikkuu. Mut tietysti me potetaan sitten uudestaan, eli mä sit tuun sit uudestaan tohon niinku luppaamaan. Jos mä vien kiinni musta, niin mä sitten... Hui! Mä leppoin vielä. Vielä kiekon päälle, no niin. Hui! Noin. Nyt se ei niinku nousu nyt taas siellä. Olisiko nyt ehkä, että menen napille? Sitten... Ei. Miksi taaskaan? Siis mä niinku, älä miten tää systeemi toimii, koska me saatiin se niinku... Niin se niinku nousee sieltä. Okei. Hmm. Tai suuttaa sen edes pois. Mä nyt niinku liikutan sen tänne loppuun asti, ja sitten sit menee sen painikkeelle ehkä. Miten sitten vaan mennä? Okei, nyt se nousee sieltä. Siis vähän niinku... Tää oli ihan helvetin outo. Ja sitten minä olen tyhmä. Se on myös äärimmäisen mahdollista. Niin. Olis meillä toisen. Njomma! Nyt se on sitten taas tässä, okei. Okay. No niin.
Nyt sä niinku painat tota. Sit kun mä nyt pääsen sen irti ja sen myös liikun tästä uudestaan, niin meneekö se nyt sit? No nyt se nousee tonne. Okei, nyt se on. En tiedä miksi se niinku nyt on siellä paikassa, mutta aiemmin se ei ollu. Joo, kuule, mistä se toinen? Ois tää se toinen paikka jossain? Ei? Miksi nyt meidän molempien tulla sinne? Piti varmaan. Noni. Noni, mä nousin täältä. Joo, mä tämän kahden solmun oikeesti tullut läpi tästä. Oh. Olipa ne paikkoja puhle. Mitäs täällä tapahtuu? Noniin. Okei. Okay. Mä näen vivusta. Okei, okay, okei. Okay. Jee, oh. Se lihan. Lihan, my fave. Tää on myyny. Voi paskan! Oh. Oh, ei oh. Oo mitään hän. Oh, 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 ei oh, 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 mistä pitää mennä? Tähän? Vaikka tuohon korkeammalle. En päässyt. Pääs. Ei. Okei, okay, okei. Okay. Lisää ääniefektejä, niin sitten se menee siitä. Lisää ääniefektejä, että tulee niin. Huiso. Noniin. Noniin. Okei, okay, okei. Okay. Mä nyt laskeutun vaan. Tarvitsen siellä lassi sitten. Hui! Never mind. Never mind. Never mind. Never mind. Miksi tämä on niin vaikea? Noniin. Okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Lasken niin vielä, okei. Okay. Noniin. Vielä tosta. Sitten. Ei se vaan niinku... Ah. Minä kokeilen. Kokeile ihmeessä. Jei. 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 Jei! Ai! Suoraan päiväsiä. Tosi hetkinen viestäs. Yes! Sit mä menen tänne. Joo, joo. Eh. Tosi hetkinen, pitäis mennä alaspäin. Nyt meidän vaan mennä alas. Älä viitto viitet, mä kajatin tätä koko ajan. Pääs. Ei, älä viitto, se onks alaspäin, älä viitto. Älä viitto. Saat olla viitto. Kyllä mä viittyn. Se kun olisi sieltä sanonut ääneen, mä olin sieltä menohtunut. Se on tosi, että nyt se niinku niinku, mikä, liiskaa tuosta. Again? Okei, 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 mä voin mennä. Appa, mä kuolen. Aaaaah, niin. Niinku, tää on jotenkin tosta. Mis minä on? Noni. Oh, mikä? Oh, what is this? Ois meikö jotenkin ton? Mie ei oo tätä. What is this? Ois niinku, mitä jos sä menet sen? Oh, hei, jos sä saat sen, saaks menet alas sieltä? Onko se nyt se, että se pysyy koko ajan tässä päällä? Joo. Mä niinku ite menen tonne. Mä voin jää tälleen niin olla tässä ja sit tota... Sit sä voit liikuttaa sen siihen. Varataan. Noni. Oi. Oh no, ota. Noin. Hui. Hiti. Sit saa mä sille selvä. Noni. Aa. Siis älä viitti mä viemälle siitä! Älä viitti! Okei, okay, okei, okay, noin. Tää on niin pelottavan näköistä. Okei, okay, noin, sitten. Hän menee siihen, noin. Sitten mä tulen tosta. Sitten tulet sieltä mukana. Nostat sen siitä. Sitten tulee siihen. Ja sitten molemmat mennään oletettavasti takaisin. Niin, sitten Eliiskanta. Niin. Yes. Sitten jotain tässä. Okei, okay, jos on nyt tämmönen. Okei. Okay. What? Oh, hekinen. Huh? Okei, okay, okei. Okay. Oh, niin se liikui tossa. Okei, okay, joo. Fancy. Fancy. Jep. Mä luulen, että tää hukkuu appa, missä mä kuolan, sit mä pelotti mennä tähän. Oh, yes. No niin, back
platformer champ. Let's go. Se tyssäsi. Se tyssäsi, ei olisi mitään, että pääset nouse siitä. Mä voin hyppää eteenpäin, mutta tuo pois. Hyvä. Tuu, otanko taas vaan. No niin. Mä sen nousin tosta. Mä en tiedä. Ei, okei, okay, mä nostan sut. Otas. Miks tosta pääsi, jos mä nousin tolleen? Sitten taas. Noin. Ja sitten. Niin osit sit täytyy nostaa jotain molemmin. Joo, joo, joo. Ja sitten. Mene sinne. Mä en tiedä, miksi mä itsekin lasken tän alas. Varo. Helppo. Jipii. Mutta kiitos, kun olit huolissasi minun elinvoimaisuudestani. Totta kai. Voi. No mikä taas? Ja, no niin. Musta on mitään, ei kai. Eiku, oo? Aa, niin onks toi sit silleen, että niinku, mistä sulla on molempia myös? Ei, sori. Okei. Joo, joo, mä näkään jo jumissa muuten, niin. Jos mun tuu, hyppään sit tonne taas. Niin, jos niinku tosta puolelta. Joo. Sitten. Jos mä niinku tästä pääsen, voi. No niin, sitten. Ei, ei se oo muutu. Okay. Se toimii. Se toimii. Se toi, se toi. Make them remember you. Osaanko molemmat? Koska sä oot toista. Oi. Mä tiedän, kun mä tosti kuitenkin suitsia näitä. Niin. Ai pato. Mä tästä hukuttaa ne äijät siellä. Kauheeta, apua! Sen sijaan me hukutaan. Me hukutaankin itse tohon. Tämä on Princess! Oh my god. Joku saving hyppy. Oh my god. Ihti pelejä lentokaloja. Ihanaa. Bling! You have learned a new move. Tuplahyppy. Tuplahyppy. About time. Niinpä. Oi, miksi tämä nyt? Mitä hemputtaa? Ai se on joku mikä pölypilvi onkaan? Pölypilvi. Keskellä vettä. Pölypilvi. Nyt sumeni. Mitä täällä tekee tämmöset pölypilvet? Keskellä vettä. Hipi. Se on joku tämä juttu. Mä vein ohi. Apua. Mä haluan sen. Ois. Ei, mä vien mut mukanaan. Ei. Mä sain sen. Hyvä. Okei. Yes. Huii. Voi toi on kätevä nyt kyllä. Pojat. Siellä menee. Turvaan. Näin ei oo kyllä ollut helppoa. Voi ei. Pojilla ei ole ollut helppoa. Nei. Ha? You can spring from Grove's Park Trails. Oh! Niissä saa double jumpin takaisin, okei. Okei, siistiä. No. Tässä kans. Noni. Mä oon jotenkin tämmösiä enlightened tyyliin, kun meillä on tämmönen hieno spark ja sit saadaan tuplahyppyä siitä. Oi, se oli meidän huolia edellä siellä. Oh no. Mä innostuin. Hyppiminen on mun jam. Jumping is my jam. Jep. Yeah. Oi, sitten meidän on oltava. Mikä vaan heti käyttää näitä keijupölyä. Aika voimaa. Oi! Jep. Oh my god, Lucius! Hyvä! Mau! Joo! Apo! You can do it! Oh! Apo!
hipiheltä. Hippi pomppu poikka loikkanen. Apa. Apua. Noni, hyvä nyt. Mä vähän vauhti. Noni, hyvä. Piuuu. Eikä omakaan menisi just mennä tohon. Ui, noni. Koski seikkailu. On. Jee. Hekile, apua, apua, help. Jep. Oi. Olo. Apua. Oh, lautta. Oh, noin. Ei, pojat saa teiksi. Siis on kohtuisen sinne pyttöön. Koskee. Se on putkassa sinne. Saa. Apua. Jeesus. Apu. Onks tää joku paha sparkki tuolla? Missä oot? Oota! Palaa takaisin. Oota. Ui. Vittu. Mitä en näe. Palaat luoksi sit tuon puoleisessa. Ui. Ui. Ui paska. En muuta pääsekään tosta. Unless. Unvitunless. Mä kuolen kuitenkin. Onnes. Aina nyt. Sitä. Uusi no niin. Mä en tiedä, miksi mä en pääse tosta. Mulla on liian pieni hyppy. Liian pieni. Shark eating. Edos. Vitsi, kun mä en pysty pysymään. Jos mä nyt tuun tohon, tähän päähän. Noniin. Tästä. No niin, nyt lähti. Nyt oli hyvä. Nyt oli hyvä. Nyt oli hyvä. Paras. Sä niinku... Ihan tuohon! Never mind. Eikä tässä olisi jotain. Päin sä toi? Tässä ei se tässä parkki juttuu. Ei sinne mennä, voi ei. Ei se mitään. Pelastakaa poika. Meneellä. Eikö sitä enempää kauan mennä mukaan? Ei kun sen on paha sen. Oh no! Olette paha sen. Joo, sen. Oh, päätää sen. Noni, let's go. Päättää pahan sedän. Jep, paha sitä painu. Vaan vithuu palosta. Kyllä. Anna lapsien orilla. Noni. Tälle, hei. Mä en tiedä, mitä pitää mennä. Oh. Tolleen. Okei. Mä en tottua tähän niinku kaikki mahdollisuuksia, mitä on, kun on. Double jump. Ai. Yhteistyö. Double jump. Oi. Pääsin tänne. Jippii. Mä toin. Jippii. Ota. Mä oon tämmösen, mikä, onko se lohi, mikä menee siellä silleen niinku ylöspäin? Mä oon lohet yläjuoksuun. Niin. Joo, oh, siinä toi. Mikä? Ei meillä! Niin. Ei vaan elämä liian vaikeaksi. Elämä joo. Ei koskaan voi olla liian vaikea. Ei vai. Tää olikin niin seesteistä. Jee. Yeah. Tää on pelin viimeinen kenttä. Tää on niin. Hyvin jännä viimeinen kenttä. On. Mitä? oli hyvin jännä viimeinen kenttä, kun kävi tolleen. Oh my god. Oi. Mikä? Oh no. Grillibileet on pilattu. Oh no. Mitä ihmettä tää äijä tuunaa siellä? Onko kännissä tai jotain? On, on kännissä. No niin, jumalauta. Tosi kiva.
Tosi kiva peli. Oh no. Liukastun kiveen. Menet itse. Märkään kiveen. Itse menet tosen vesikrilliin. Oh no. Oi vittu. Ja sitten me täysin perässä. Tulit tuli. Perässä. Kyllä. Nyt ei ole jipi, on niin anti-jippi kuin olleen voi. Anti-jippi! Ei ollutkaan jipi. Ei ollut jipi, oli anti-jippi. Oh god. Lisää anti-jippi. Lisää anti-jippi. Iloista jippiä sitä kertaa, mun supotti silleen. Hälytysmerkit soi. Hetkiä, tos me... Tos noin ylös. Kun se voi tälle. Oi vittu, paitsi siitä ei voi noin korkealle kyllä. Wall jump taas. Niin, vaan tein sillä varmaan. Jaa. Tälle voi niinku tehdä, mutta kun tosta on toi yläosa, niin mä tein niin tosta. Asia toi! Ja mä huomataan, ai iso! Pääsin, just just. Not a hippie. Yes. Niin, jep. Jippii! Noin. Isää surffailu, oh god. Mä en tykkää tästä linnasta. Kaunisti! Hyppy! Beautiful! Tää on pieni. Oh god. Oi, sinne meni kauniisti väliin. Mitä tapahtuu poikien kodissa? Jep. No ei. No mitä pojat? No ei. What the boys doing? Maali! No. Ette te voi joutua pahojen setien luokse. No ei. There's no way. Ei tää no lopu way. Näin. Jep. Mitä on? Mitä ihmettä? Tää tilaan. Tai sitten... Häijyt ihmiset pois meidän majakasta. Tää on mun koti! Tää on mun koti! Oh my god. Meitä on mun. Meitä on niin paljon. Kokonainen perhe siellä. Ihanaa. Oi ei! Oh my god! Oh, nyt mä pompottelen sitä. Oi ei! Älä. Oh my god. Light the fire. Oh god. Wow. Oi. Beautiful. Ihanaa. So pretty. Oh. Olipa se siinä. Jep, näköjään. Then, love force bonds between us, but not to hold us back. They are meant to save us if we fall, or help us climb higher. Yes, things break beyond repair sometimes, but we can always build anew. If our fire ever fades, it just takes a single spark to set it off again. No matter how dark things get, we can all help light the way. We can make this life beautiful, for ourselves and for each other. We all deserve to be here, whatever shape or color we come in. Thank you for playing Unravel 2, we hope you enjoyed it. We've all had many different roles on this project, too many to mention. We tried to move away from conventional hierarchies and let consensus rule.
It wasn't always an easy process, but when the goal is more democracy and equality, it's totally worth the effort. This game speaks with all of our voices, such as they are. We made it together, and we are happy we got to share it with you. Mä herkistäkin taas tekstistä silleen, kun... Oh, man. Yippee, we did it. Rakkaus voittaa, aina. Kyllä. Yippee. Good job, us. Good job. Ai että. Siis mä olin matautunut kyllä, että me ei olisi niin paljon kauemmin noissa Final Chapterissa, vaikka niitä olikin vaan kaksi jäljellä, mutta kuitenkin. Tunti se peli. Yli tunti, about. Puolitoista. Tunti puolitoista. Huhhuh. Ai ai ai. Oli no, hei mä voin lunastaa tämän. Totta. Maija Pokela. Ei vitsi. Suomalaisen nimi. Nice. Let's go. Minä voin tämän lunastaa nyt etukäteen, lunasta. Koska it's done. Yippii. Yippii. Peli on läpi. Puppista keikkaa. Hihi. Love wins every time. Mutta onko se niin kiva peli, kun kaikki mekaanikat sitten jotenkin tommonen... Ihan hauska tavan tommonen story, mitä ei silleen pitäisi kertoa suoraan, vaan sitten pääsee... No ei, kun hyvät voinnit ja kiitos avusta. Mä kyllä myöhemmin googlittelen, että mikä tavallaan se niin kuin, ns. Oikea sitten tarina tossa, että miten niille kävi se nyt niinku... Miksi ne vaan takaisin niinku sille kotiinsa, niinku, oliko ne ilkeet äijän niitä jotain niinku vanhempia vai mitä, niinku, en mä tiedä. Oliko ne ilkeet, tai usko ne silleen, kun ne lapset oli kanannut, että ei voi niinku, ei he käyttää tätä enää näin, ja nyt täytyy olla lasten etu edellä. Lasten etu niin. Ensimmäisenä. Kyllä. Haluan tietää, I must know. Huhhuh. Kyllä, voi että. Hihii. Kiitos aina hyvistä voinnoista. Ei muuta kuin hyvät voinnit ja kiitos avusta. Kyllä. Oi. Niin se esteinen tommonen ihana maisema siellä. Niin tässä pelissä tosiaan oli täällä oli graphics ja performance modi erikseen, että jos olisi halunnut paremmat grafiikat, niin sitten pelataan 30 fps, mutta menee 60, jos haluttiin jos haluaisi pelin sulavammaksi 60 fps, niin sitten graffat ei näytä niin kivalta, mutta jos haluaa tämmöinen nätit visuaali, niin sitten painettiin vähän vähän fps alas, mutta minä I love the visuals. Kyllä tämä visuaali on niin paljon. Visuaali nätti. HD Metso ja HD Metsäpalo. HD Koski. HD Koski. Jotenkin toi Koski-seikkailu oli vaan niin jotenkin semmonen niinku... Niin. Silloin olisi hankala. Joo. Siis se oli jännä tavalla, että se on niin viimeisenä tuommoinen. Mä en tiedä, oliko se joku vähän tämmöinen palkinto siitä, että sä oot niin kärsinyt tässä siihen asti. Että sit oikeastaan vaan, niin kuin, vaan leijut siellä, niin kuin, mikä hyppelet ja niin kuin, liidot. Ja, siitä tuli just semmoinen vähän niin kuin... En tiedä, sama fiilis pelata matioita ja sit siellä on vaikka se lentohattu. Niin sit se oli semmoinen ihan niin kuin, vapaa tavallaan lennellä siellä. Ja sit vähän niin kuin voit vaan pillillä siellä periaatteessa. Ja kun on niin kuin lentoutuminen, niin vähän sama fiilis. Kyllä. Ja. Sehän meni loppuun asti, GGs. Kiitos Loksu. Kyllä se meni loppuun asti. Ei tää ollut tempo eikä mikään. Vähän tuli vähän persepalo, mutta ehkä koskee vähän hukuttiin, mutta... Semmoisia muistella. Viimeisessä rimessä oli kyllä kaikkein kultaisimmat. Hauen, Metson ja... Tehtaan uumenissa oli. Kyllä, siellä uunissa oltiin. Tehtaan uunissa oli kauhea tunnelma. Ikävä tunnelma. Ikävä tunnelma. Ikävä tunnelma. Kuumat oltavat siellä. Oi apua. Huhhuh. Jep, jep. Jee. Katon. Kierlist request. Voidaan me semmonen tähän kauniiksi lopuksi teettää yhdessä, mutta meidän pitää keksiä semmonen. Tai keksikää te meille, että mikä me tehdään. Niin, kierlisti nyt joku tämmönen, missä mikä minäkin voin antaa joku oppi. Ei ole pakko tietenkään, mutta minä voin myös heittää jotain mielipidettä täällä. Wow. Amazing. Amazing. Oh my god. Ja tapahtuu, jos minä panon nappia. Noin. Niin. Oh my god. Shiny! Shiny! Oi!
Oi. Ei, mä saatiin vielä vikat maalaukset sieltä. Mitäs tää on? Toi on vielä jotenkin tommonen. Mä en tiedä, onks tää just haaste semmonen, että pitäis mennä miljoona haastattaja. Siis täällä on näitä challengeja näistä leveleistä. Jep. No vaikka ollaan ehkä, jos se tielle sitä pyydettiin, niin semmonen voi olla ihan hauska. Se voi olla ihan kiva tälleen loppuun. Niin ihan tätä... Mä en tiedä, mitä mä menin. Sä menit takaisin viimeiseen chapteen. Äkkiä peli pois. Mä otan äkkiä kornavetin pois käsistä. Mulla on krooninen. Pakko täplätä, pakko liikkua, pakko tehdä. No niin. Kyllä. Mutta ei se mitään. On nää striimipelolovodit ollut lyhyempiäkin. Että niin. Tämä meni nyt paljon nopeammin kuin olla ja osas kuvitella, mutta hei, vielä tälle kaikille kiitoksia, kun seurasitte meidän kahden hömpän pelailua tästä. Ja ei ole viimeinen kerta, kun minä tuon tämän yhden pelaamaan minun kanssani, että ei ole viimeinen kerta. Kyllä. Meillä on jo listalla muutama. Hodesaku palaa. Hodesaku paluu. Vielä joku kaunis päivä, ehkä minäkin saan kotiin HD-laitteista. HD-laitteen, niin. Kyllä, kutsutaan Black Fridayn aikaan, jos olisi mitään. Katsotaan Black Friday. Parannetaan vähän tekniikkaa, mutta se oli nyt, mitäs monesta nyt oli? Tämä oli 79. peli, jonka mä oon pelannut. 79? 79. peli, minkä mä oon pelannut striimissä läpi. Jep. Kreisiä, hullua. Ja yksi taas tämmöisen niin kuin... Koop-pelailujen listaa. Koopi tämmöisiä pelailuja mä en ole tehnyt kauheasti, mutta kuitenkin. Pystytään tutun ja turvallisen. Niin. No niin, Krahdok, anna palaa. Meikäinen joutuu tässä vaiheessa menemään tuoletin puolelle ja pistämään vodin tästä kiinni, niin voitte jutella Shankun kanssa rauhassa. Oi, no niin, voi että. Tämä sopii. No niin, minä laitan tästä vodin kiinni ja ja palaillaan kohta asiaan. Kiitoksia Arvelista. Loistavaa. No niin, jään tänne vaan lipittämään pepsiä ja höpisemään. Ei sillä, että suurin osa samoista henkilöistä höpisemässä mun kanssa eniten kyllä omissakin sitten ihmeissä.